nousu. Taitaa olla miehen ensimmäinen hetken aikaa. Urheilukoneiden kolmonen tänään. Ja Heinolan oma poika Jone Aleen kakkosena. Onnea! Ja näin kakkospokaali jaettuna päivän ykkösenä melko suvereenisti Hätönen. Ja vielä raikuvat aplodit klassikurheilukoneiden kuljalle gladiaattoreille. Eli tässä on sitä urheiluhenkeä. Ja aplodit klassikilpakonemiehille. Ei niin nuoret gladiaattorit. Ja
niin tässä kotona keskustellaan tästä vielä. First man on first place. Raikuvaa aplodia. Päivän mestari Jörg Teppe Saksasta. Ja palkinnot Silvan ajot ovat tässä.